Tervetuloa kuuntelemaan iltapäiväshowtamme. Tänään on luvassa hauskaa ohjelmaa, puhelinhaastatteluja ja hyvää musiikkia. Nyt meillä on juuri yksi puhelinhaastattelu. Haloo, kuka siellä? Haloo, tässä on Petri, moi. Miten päivä on mennyt? Ja tässä ei mitään, ruokatauko tässä just tätä radioa kuunnellessa. Miten päivä on mennyt? Sä just kysyit sitä, että tässä on ruokatauko. Miten päivä on mennyt? Miten päivä on mennyt? Onks tää joku vila tai jotain? Miten päivä on mennyt? Mulla alkaa noin nämä jatkuu, että mä en koe. Miten päivä on mennyt? Seuraavaksi pistetään studiolista pyörimään.